Niin, terve taas. Tässä olisi taas tämmönen homma. Kattokaapa tätä raktorirengasta. Ihan hyvän näköinen rengas, eikö vaan? Ja tämä oikeinpäin, niin kuin raktorissa kuuluu olla. Mutta sitten kun me mennään tänne vasemmalle puolelle, kattokaa, oikein hyvän näköinen rengas tässäkin. Mutta kuvio on väärinpäin. Ja minä kun ostin tämän raktorin, niin mä ajattelin, että no niin, siellä se tuu kumi väärinpäin. Sitten kun rupesin kotona täällä kattoo, niin eihän se ole kumi, vaan se on koko vanne väärinpäin. Eli aika helppoa. Raktori ylös ja pultit irti ja vannet toisinpäin, niin sehän on siinä. Eli helpompi kuin rengastyö. Mitä täällä tapahtuu? On täällä raktorin alla ja tonkkaan ylös tätä raktorin pyörä. Miksi? Pitäis tää pyörä kääntää toisin päin. Niin. Se onkin hassu. Onko se ihan vahingossa mennyt vai onko se joku syy? Eiköhän se on vahinko. Sen verran oli piukas, että piti ottaa vähän jatkovartta tähän. Enää ei ole piukassa. Niin sä oot vääntänyt jo tuolla isolla. Joo, minä oon jo vääntänyt auki. Nyt vaan mutterit pois. Se on aika painava tuommoinen rengas. Se ja koko pyörä. Rengas on vaan tämä kumi. Jos nykyään puhutaan renkaasta, kun puhutaan pyörästä. No, raktorin takapyörä ja tää kumi on rengas ja tää on vanne ja se on pyörä sitten. Onhan sillä painoa. Ja pitää hakea yksi työkalu. No niin. Tarvitko apua? En tiedä. Onko näyttää? Mulla on tässä apuri. Hankala, kun pyörä on pyöreä. Joo, näin on. Tunko mä pitään paikalle? On, hänet. No niin. Kato. Hyvä. Okay.
Nyt on saman läin kuviot. Jau. Tähän oli helppo lasten teko. Joo. Täytyy vähän nostaa vielä. Se oli isompi näin päin. Avaaksä? Eikä se ole niinku suorassa? Ei oo ihan tuohon. Niin on niin isot reiät. Nyt kuuluu. Oikea ääni. Oo, nyt se meni paikalle. No niin, ja nyt vielä varmistetaan tämän renkaan ilmanpaine. Tai on melko varma, että sinne pitää lisätä. 2 baaria laitetaan tänne taakse, mutta tämä on vähän isompi kuin polkupyörän rengas, niin tänne on melkoinen määrä sitä. Niin, siellä on 1. Eli tässä saadaan nyt hetken seistä sitten. Mitestä nyt? No,
Kahteen baariin laitetaan ohjekirjan mukaan tässä raktorissa pitää oliko olla. Nyt varmaan tämmö... Ei ole ihan vielä, ihan kohta. Nyt taitaa olla. Vielä on vähän. No ei se ole karvan päälle tämä homma. Nyt riittää. Selvän tekisi. Nyt täytyy katsoa, että laitanko me 2,5 toisen puolen. Ei. Eteen tuli 2,5. Mm. Tänään olen nyt nostamassa punajuuria. Valtavan pieneksi on jäänyt. Suurin osa on tämmöisiä ihan pikkusia. Tässä on niinku isommat, mitä on. En tiedä, mistä johtuu. Kesäkuun alussa olen laittanut maahan ja oikeastaan vasta nyt viime viikkoina on kasvanut. Ei muuta nyt kuin sitten nämä loputkin ylös. Auringonkukkia. Harvoin on saanut näin montaa auringonkukkaa tulemaan. Ei niihin siemeniä kyllä ole ehtinyt koskaan kehittyä, mutta onhan nämä tosi nättejä. Ja vielä yksi tuolla, tuo on korkea. 2 metriä. Tässä on nyt tämä valkosipulimaa, mitä on tällä viikolla tehnyt. Ottanut rikkaruohot pois ja ilmannut ja sitten tuonut tähän kompostia tuolta, omaa kompostia ja sitten lantamiksiä. Kaunista vielä, mutta loppuviikosta siinä 20. Oliko se ensimmäinen päivä, niin pitäisi tulla ensimmäinen hallayö. Seuraavaksi pitää käydä läpi taas nämä kurkut. Jos sinne olisi jotain ilmestynyt. Tästä on nyt repinyt pois tota mansikkamuovia. Pitää uudistaa tää mansikkamaa. Ihan hirvittävä homma. Ei sitä minä millään saada pois tuota muovia sieltä.